No niin, se olisi sitten 9. päivä elokuuta ja sunnuntai. Ja tiedättekö mikä Suomena alkaa? No, huomenna alkaa kyyhkyn metsästys. Jes, sitä ollaan kyllä taas odotettu. Viime syksystä asti. No, tällä hetkellä lintu on näkynyt ihan mukavasti siellä. Meillä on kolme paikkaa, mihin ollaan vähän ruokittu ja itse en ole ehtinyt ruokkimaan juuri ollenkaan. 2-3 kertaa on käynyt viemässä hernettä, mutta Pete niitä on hoitanut siellä. Kiitoksia Peteille, että on hoitanut niitä ruokitahommia. Tästä ei kovin pitkälti enää ole, niin lähdetään laittamaan noin vehkeet valmiiksi aamua varten, pyssyt ja kamerat ja no niin, jatketaan matkaa. No niin, nyt olemme saapuneet perille jahtimaille ja täältähän meiltä löytyy myös Pete. Hyvää päivää. Täältä meiltä löytyy Hannes, päivää. Hyvää päivää. No, se on sitten pyssyn putsausta. Ennen huomista jahtia putsataan tuo puolari ja nyt sitten viime videolla joku katsoja laitakin kommenttia, että se on aika lyhyt toi ratahaulikko, niin nyt tehdään siihen tuommoista jatkopalaa mulle. Saadaan muutama sentti perään lisää vituutta. Katsotaan minkälainen tulee. Hanneksella on hyvä suunnitelma tähän. Katsotaan onnistuu. Vai eikö onnistukin? Kaikki onnistuu. Onnistuu? No niin, onnistuu. Katsotaan. Älä vähän johtoa poikki. No, sitten se herkii toimimasta. No niin. Nyt sitä kyllä toi ruma pösö. Ja nyt ei ole valoa yhtään. No niin, nyt on perä pärkätty pitemmäksi. Hannu teki tämmöisen jatkopala. Tältä se näyttää. Tuli hyvä. Sitten vielä kokeillaan, että miten se nousee. Mutta tää vaikuttaa kyllä hyvälle. Kyllä se heti tuo tuommoinen 1,5 senttiä, niin auttaa tuohon. On heti paljon parempi. Äsken se meni. Just. Hyvältä vaikuttaa. No niin, ruvetaanko sitten saunan lämmitykseen. Mutta ennen sitä Pete, hei. Joka vuotinen veikkaus. Kuka ampuu ensimmäisen kyyhkyn ja kelloaika. Tuohan tänne niin. Ole hyvä ja kerro. No joo. Mennään melkein samoilla kuin viime vuonna, mutta nyt laittaa 5.16 ja kyllä se olen minä tänä vuonna, joka sen ampuu ensimmäisenä. 5.29 ja 30. Hannes pääsee ampumaan tänä vuonna ensimmäisen kyyhkyn. 4.36. Onko varma tieto? On, tää on varma tieto. Sä käyn tiedustelemassa. On. No niin, mun nyt sitten lähdetäänkin saunan lämmitykseen. Huomenta. Se on päivä elokuuta. Se olisi kyyhkynmetäys alkanut jo. Kello on jotain 3:30 pintaan. Sitten otetaan aamukahvit ja pakataan vehket ja lähdetään passiin. Aika karkea herätys, että itse on nukkunut ehkä semmoisen 2 tuntia, mutta kyllä se siitä upeat naamarit, pari leipästä ja mennään. Mulla on koko valmiina. No, miltä se uusi haulikko tuntuu kädessä? Joo, Kohtahan se nähdään. kohta näkee. Onko sä reenannut sille? 4 paukkua. 3. 7. Ja itikat on heti. Onpa muuten paljon itikoita. En olisi uskonut, että niitä niin paljon. Jaha, sitten laitetaan RC Steelsockia ja lähdetään sillä taas aamukäynnistelemään. Keli on ihan muuten hyvä. Tuulee aika paljon puuskissa, mutta parempi se kuin se vesisä. Meillä on tässä aukon alareunassa Hannun kanssa yhteispassi ja Petellä on
Aukon yläreunassa. Eetun kanssa yhteispassi. Onko hyttysiä? On. No niin on. Nyt täytyy ruveta Ja tupakoimaan. niin sanotusti tulla tekemään vesoma-hommia. Jaa, mä saan rupea tupakoimaan. Sähkölinja on tuo. Ei. Linja on tuolla päin, niin sinne ei ammuta ollenkaan muuta kuin ihan pystyy tuosta. Tuolla päin ei olekaan sitten mitään, sinne voi ihan huolehtia. Siellä ei joku 30 sorja. Niin, sorsia oli eilen ollut Sorsalammikolla meidän, niin siinä mikä uudessa, niin mikä Hannu kaivo, niin 30 heinäsorsaa ja sitten siellä on ollut myös 40 tavia. Että kyllä sillä liikettä on ollut. On. Ja lisää tulee. Muistatko mikä ikäisenä kortin suoritit? Se saattapi olla ehkä joku... Näitä oli varmaan vähän vanhempi kuin työ, että se ei ottaa 4-15. Joo. Täytyy kyllä yrittää 2 kertaa. No mä yritin varmaan silloin, mä olin 10 vanha, niin varmaan 3-4 kertaa, kun ei oikein ymmärtänyt mitä luki. Joo. Siihen aikaan metsästäjän opas oli näin paksu vai? Semmonen vihko. Ja sinun aikaa. Niin, semmonen niinku kouluvihko. Eikö se nykyään 2 ollut? Ollut se paksumpi ja sitten... Mikä se paksumpi on? Nyt en muista. Sitten se ohuempi. 2 niitä oli. Niin on 2 joo. Milläs haulikolla sä aloittelit silloin? Mitä se on? 70-luvulla? 70-luvun alakupuolta. Ehkä 74. Ehkä. Joo, se oli. Isä osti Vesan Hakkaraisesta rinnakkaispiippusen paikkali. Nyt saatkin kertoa, mikä sä ensimmäisenä ammuit sitten sinne. Oliko lintu vai joku muu? Kyllä se oli jänis. Jänis. Niin. Sillä oli eri lailla jäniksi. Ei ole nyt niin paljon. Joo, no ei silloinkaan kyllä kovin paljon ollut, että sitten siirryttiin tuonne. Missä niitä oli paljon ammuitte silloin? No niitä oli tuolla pohjoisessa Aavasaksella. Sieltä tuli paljon. Sieltä tuotiin. Eikö onhan niitä kuviakin siellä? On. Kymmeniä per reissu. Siellä käytiin muistaakseni, oliko se 74 tuonne 78. Minä ja isä ja serkku Matti. Joo. Että se 4-5 päivää oltiin ja paras reissu varmaan oli 37 vai 38 tuotiin 4 päivää. 4 päivää. Melkein 40. Niin. Joo. Jaa, niin mikäs iso hirvi on, mikä on ampunut? Se on 12 piikkinen. 2004. Niin. Tuohon Tahvolan rantapellolle. 1000 taalan paikalle, mihinkä samalta siellä sijoilta on ampunut useita. Jännittikö? Ei. Ei yhtään. Ei. Kohta hyökkää kyykky. Minun puolesta mikä saa sulle tulemaan. Vartijakyyhky tulee, niin ammutaanko? Heti. Se pitää saada pois päiviltä. Se ei saa olla tähystämässä. Jaha, ruvetaan se odottelemaan. Onko Eetulla viiniksiä tähän aamuun? Vähän kohmeja. Oliko semmonen 1 mallin TD Inkoil startti tänä aamuna? No oli kyllä aika pahasti. Joo, Ihan kun olisi ollut 35 pakkasta. Joo, mitäs sä laitat piippuun ekana? RC3. Sä polkasit RC:llä päivän käynti. Joo, hyttysiäkin lentää ihan mukavasti. Niitten aamulento on jo vilkkaimmillaan. Otiskella tommonen kylmä Red Bulli. Tässä nyt todennäköisesti tunnin sisään alkaa tapahtumaan, mutta ei varmasti vielä puolen tuntia yhtään mitään. Tuulikin vähän meinaa rauhoittua, niin ruvetaanpas passittamaan. Noniin, kello on 5.30 noin ja ollaan päästy ampumaan muutaman kerran, mutta ei ole osunut. Minä ammuin 5.30 noin, vai 5.20. Siihen ne menee. Anna mennä siihen.
No ei saatana menekään. 2 tippu tähän. Montako muuta? Ammupas sinä välillä. Hyvä, mikä tulee. Hyvä. Hyvä. Jumalauta! Pyörähti! No niin! Se sai siipeensä, kato miten käy. Noniin. Kannatti lähteä etsimään. Se on 7:30 kello ja lento on ollut erittäin huonoa. Eipä juuri kehumista. Eipä sille mitään mahda. Tämmöstä se välillä on. Niitä ruokitaan ja sitten ei kummiskaan saada. Niin. No jos iltapäivän lento olisi parempi. On se varma. Mennään eri paikkaan. Me ei oo putki vielä ollut punainen. Ei oo, eikä tule punaiseksi. Ei. Mutta kahvi oli lämmintä. Kahvi on lämmin. Ja erittäin hyvä. Oli hyvä. No joo, kello on varmaan. Se on vähän yli 8 ja meillä 13 kyyhkyä taitaa olla. No, kyllähän tää nyt pettymys on vähän, että tää kertoo vaan sen, että ei se ruokinnaltakaan itsestäänselvää se kyyhkyn saanti ole. No, kivahan tää silti on olla kyyhkymettely. Ja siitäpä vähän välipalaa tai ruokaa ennen iltalennolle lähtö on kyyhkyburgeri. Kyyhkyburgeri tehty tänään aamulla ammutusta lihasta nyt sitten. Siitä on hyvä maistella. No niin, aamulenno shokista toivuttu ja pienestä karvasta pettymyksestäkin ehkä. Aamusalto oli 13 kyyhkyä. No, niistä saa tehtyä paisti. Täytyy olla siihenkin tyytyväinen. Niin tultiin Hanneksen kanssa tultiin tähän keskemmälle aukkoon ja tuossa on tuo perinteinen puska. Porttuun. Ei oo porttuulla. Mikä tämä on? Ei mun kieli taivu. Mut silläkö lähtee? Tällä lähtee. Noniin. Ja kaiken lisäksi nyt on kamerakin korjattu. Kameran sisältä oli tuolta kiinnikkeestä päässyt ruuvi irti. Sitten se vähän se pohja repesi ja tippui maahan, mutta onneksi se kamera mennyt rikki ja saatiin liimattua. Eikä loppunut meidän elokuvatuotantokaan tähän paikkaan. Niin sanonpahan vaan, että onpahan vaikea osua nyt, kun tulevat välillä myötätuulesta, ottavat vauhtia ja menevät, niin on hankala. Pitäisi melkein olla nyt sitä malttia ja antaa kiertää niin kauan, että ne laskeutuu johonkin noihin puihin. Mutta kun ei ole sitä malttia. Ja hyvä! Olipa hieno osuma 2 kertaa ja 3. näkyy vaan kun semmoinen iso, ihan kuin olisi untuva tyyny ampunut paskaksi. Siellä se sanoo Eetukin, että vihdoin ja viimein. Eetulla on ollut vissiin vähän huono putki nyt tässä iltapäivällä. Nyt oli komea osuma.
No niin, varmaan toistakymmentä on, kello on 4. Sadetutkaa just kattelin, niin 6:30-7 aikaa, niin sitten alkaa satamaan. Niin. Hyvä, jos vielä parin tuntia ei sataa se lentäisi näin, niin taas ihan jees. Yes, 2! 2 sain! Yes! Laskeutu sinun taakse, Hannes! Ei minä halua kun tuo yhden vaan. En puuhu. Toinen putos. Ketkä ampu? Sinä ei opet. On ladannut tätä tussaria. Eikö? No, otit sen patruunan pois, niin et vetä sun uutta pesää. No et vetäs. Oli makasiiniputkessa. Nostin tuohon niin klik. No niin, se on tiistai-aamu. Eilen oli aloitus ja eilen käytiin vielä iltalennolla ja siitä ei kuvattukaan hirveästi isolla kameralla, kun satoi vettä niin paljon, mutta 29 saatiin eilen iltalennolta ja aloituspäivän saalis oli 42. Nyt tultiin tänne meidän 3. paikalle. Katsotaan, yksi kyyhky sillä lenteli, kello on varmaan 5 aika lähellä. Joo, on 5:05. Ruvetaan tässä odottelemaan, että tuollahan tuo kello. Otetaan passailemaan, katsotaan. Ota sinä tuo oikein. 2. Yes! Hyvä. Saatiin kyykky. Eetu, nouda! Ei vaan voi, minäkin säskeä. Yksi jäi, hyvä. Millä mietteillä tämä aamu päättyy? Tämä aamu päättyy. Oliko pienimuotoinen pettymys? Semmoisilla mietteillä, että ei, Että nyt loppuu metästäminen kokonaan. ei lopu, Ei lopu. mutta Odotittiin pikkusen parempaa lentoa. no joo, Mut montas meillä on? 7 kuitenkin. niin, 7. Että olihan siinä isompiakin parvia, mutta Joo, ei ne muutama. tullut tähän hollille nyt. Mutta ei tullut. Kysytään, milläs mietteillä Eetu on? No, yksi tipahti, mutta olis voinut Niin sä tipahtaa ammut enemmän. yhden. Niin, Mutta eikö ole ihan hyvä aamu kuitenkin? se oli ensimmäisellä paukulla tipahti. Ja sä vaihdotit sen puolisuppeen. Juu, Paremmin toimii sille. juu. Nämähän hylsyt tyhjät taskuun. Ei, Joo, keräppäs hylsyt ei vielä jätetä pois. niitä maanomistajan vaivaksi. Ei jätetä. Ei jätetä tule- mitään. Kaikki Ettei viedään tule mukana. Ettei tule sanomista. Yksi Joo, jos ei maaomistajata lupaa saata syöttöhommiin, niin kyllä jäisi ampumatta moni kyyhky. Oh, Tai sille antaa luvaa syöttää ja harrastaa. kyllä. Sen takia täytyy pitää paikan puhtaan. Ja asiahan menee näin, että kun syötät, niin kysyt aina luvan. No niin. Tiistaipäivän iltalennolle lähdetään ja tossa äsken otettiin 1,5 tunnin powernapit, tuli kyllä todellakin tarpeeseen ja aamulennon saalis, niin sitten ei ollut kovin kummonen 7 kyykkyä, mutta aina jotain. Kello on nyt 2 ja ajellaan taas, mennään samaan mestaan kuin eilen oltiin iltalennolla ja katsotaan
mitään mahdollisuuksia saada mitään. Ja ruvetaan katselemaan. Hypätään tästä autolle. No niin, ja aukolle saavuttu. Ja iltalentohan lähti hyvin käyntiin, että heti tuli 2 kyyhkyä tuohon ja toisen sitten sain niistä. Ei mitään, kello on vähän yli 2. Jatketaan, Sami ja ne tulee varmaan kohta passiin. Tein pienen taktiikkamuutoksen. Olin tuossa periaatteessa keskellä aukkoa tuommoissa ojassa ja siinä oli hyviä kuusenräippiä suojana. Ja oli eilen siinä ja pääsinkin ampumaan kyllä muutamia kertoja. Mut huomasin jo eilen, että ne tulee mieluummin tähän isomettään. Tulin tähän ja en kerran olla kuin muutaman minuutin kyyhky tuli tuolta ja istu tuonne vähän matkan päähän ja olin tässä tämmöisen kaatuneen puun kannon takana. Ja sieltä se vaan lähti lentoon ja tuli suoraan kohti, niin teki kyllä semmoista siksakkia tuossa petäjien välissä, niin mutta eikö vaan. Vanha kunnon Husqvarna, niin paukulla alas. Täytyy varmaan hävittää se puoliautomaatti. Tämähän on paljon parempi ja helpompi. Ei vaan, ehkä tuuriakin osittain. Mut jatketaan, tää on ihan hyvä paikka. Voin näyttää. Tossa tommonen puu kaatunut, niin se juurakon takana suojassa ja tuolta ne yleensä tuppaa tulemaan ja näihin puihin. Niin. Noniin. Jes. Jatketaan tästä. Hyvä! Mikä vitun kyyhky tuo oli? Jäi tämä, mutta lähtikö meidän kasasta saatana vielä 1 kyyhky mukaan lentoon? Niin. 1, 2, 3, 4. Vittu, meidän raatokasasta lähti 1 kyyhky lentoon. Noniin, tilanne päättyi onnellisesti. Eetu oli käynyt sitten lähtenyt se kuolleen linnun perään. Oli yhyttänyt se ja päässyt ampumaan se. Mutta ei ole kyllä tämmöistä tapahtunut tosiaan, että varmaan niin kuin 1,5 tuntia on ollut se ammutut linnut siinä vieressä, niin sitten kun pamauttaa haulikolla, niin sitä kasasta lähtee lentoon. En tiedä sitten. Löikö se siellä pumpuun kääntiin uudestaan ja lähti. Erikoista. Mutta tuulee kyllä aika lailla vieläkin. Mutta vettä ei onneksi ala, mutta kyllä huomaa, että kun tässä eilen nyt oltiin, on se vähän niin kuin hiljentynyt tuo lento, mutta kun tuulee, niin ei ne tulee suoraan aika korkealta ja sitten ne menee tuonne mettään, jos vielä pääsis paukulla. No niin, nyt kun ollaan saatu tänne Hannes tänne tarinankertoja tänne passiin. Kerropas loppukevennyksenä, että montako makkaraa aikanaan söit sorsamettällä yhtä kyytiä. No joo. No niin. Sehän oli sellainen juttu, että reppuhan oli täynnä evästä ja kaiken muoliman ja voileipiä ja kahvia ja hiilosmakkarata ja siinähän sitten porukkata oli muitakin. Ja paisteltiin makkarat ja tulipahan siinä
makkarapakettia syötyä niin kuin yhteen kyytiin paistettua ja juotua kahvit, syötyä voileivät ja sitten mitä jäi muilta makkaroita, niin olisi suona paistoa nekki ja syyvä ja mulle olisi vielä maksettu siitä, että minä syön Oliko 100 markkaa vai paljon? 100 vai 150, kun se olisi markkaa aikaa ollut, mutta pitää sanoa kyllä, että eipä kyllä ennen mahtunut mihinkään. Ei edes taskuihin. Tämä tarina on tosi. Tämä tarina on tosi. Mutta olin minä silloin paljon isompi mies siinä. Niin, nyt ei ole mies niin kunnossa. No ei oo, silloin oli painoa 125 kiloa ja nyt ei ole 80. Vähän onkin hyvä päättää tämä meidän kyyhkyjahtivideo. Seuraava kerran sitten sorsahommia. Niin, sitten uudet tarinat. Da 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 da. Kaljakoneeseen ja ukko metsoon.